Tämä oli kokonaan eri näköinen silloin, kun tuossa oli bensa-asema tuolla linja-autoaseman takana. No sittenhän siellä oli se autokuljetuksen se pääpaikka, autokuljetuksen pääpaikka tuolla. Kyllä, siitä monta kertaa tuosta lähdettiin Oulusalloon ja ei se Onnikkaa odotettiin ja istuttiin Onnikkaan. Niin ei sitä tullut silloin mieleen, että elämäntyö tulee tässä, kun katsoo tätä korttelia Onnikan ikkunasta. Elämäntyö tulee ja tullaan tässä viettään. Ja niin se, ei se tuo ihminen tiedä, mihin se joutuu. No niin, minä olen Anttila Lauri ja minä 63 tulin talonmieheksi tähän kortteliin ja siitä asti minä olen tässä ollut. Pyhä päivä kun tuli ja piti ruveta heti lämmittää uuneja. Silloin kun tulin 63, niin 54 kakluunia oli. Niitä piti lämmittää. Kolmas kerros laitettiin sitten sähkölle, että sitten väheni 36 uuni. Niitä minä 25 vuotta lämmitin 36 uunia. Tässähän niitä on niitä uunia, joita sitä on eltattu. 300 metriä meni talvessa alakoja. Illalla laitoin ne uuni ettei valmiiksi tarvinnut aamulla, kun syytää uuniin. Joo, mutta kyllä sitä on kunnossa pysynytkin. 33 vuotta palvelin, niin päivääkään ollut sairaalomalla. Pitää koputtaa puuta. Kun Anttila muutti Rantakadulle, oli elämä Torinrannassa vilkasta. Rantakadun ja Aleksanterinkadun rajaamat 4 1800-luvulla rakennettua puutalokorttelia olivat täynnä asukkaita ja pieniä liikkeitä. Rantakorttelien edustalla oli linja-autoasema, kauppatori ja kauppahalli. Tässä asuttiin ja tuossa tässä ja sitten oli aina muutamat asukkaat tuossa Teräkselläkin tuolla yläkerrassa ja sitten noissa puurakennuksissahan asui. Nehän oli asukkaita täynnä nuo puurakennukset tuossa. Ei liiketä penikoa, että ne teki mulle ilikeettä. Koivuun kohdalla oli korkea puuaita, niin siinä oli semmoinen reikä, josta ne tuli aina tuolle mun puolelle tuolla. Kottikärryllä renkaakki ne puhkasi ja päästivät ilmat pois aina. Ja päästi ne autoistakin tuossa, kun oli teiltä. No oli ja nyt kaikki jo muutama auto noilla kilokunnalla ja muulla. En kai minä, jos niiden kanssa on nehän olisi yltynyt vaan. Ei kai minä niin välittänyt. Minä pumppasin rattaaseen ilmaa ja sillä sipuli.
1940-luvulla laadittu keskustan asemakaava pyrki luomaan Oulusta valoisan ja ilmavan puutarhakaupungin. Kaava salli rakentaa keskustaan korkeintaan 5-kerroksisia taloja. No ei sitä noudatettu heti, kun se oli tullut voimaan, niin se sitten alkoi ikään kuin vuotaa. Ja ensimmäisenä pohjalaisen kirjakaupan omistaja sai 1 ylimääräisen kerroksen rakennusoikeutta, mutta hän luovutti sitten katua. Ja sen jälkeen sitten tämä rakentaminen kyllä ryöstäytyi suunnittelijoiden käsistä. Valtuusto joko vaihto rakennusoikeutta tonttimaaksi tai sitten rakennuttajat ostivat valtuustolta, ostivat kaupungilta rahalla. Syntyy tämmöinen käytäntö, josta on sitten vaikea irti päästä. Uusi Oulu on noussut pommitusraunioista ja modernien kivitalojen rakentaminen kaupungin keskustaan jatkuu taukoamatta. Oulu oli osittain pommituksessa tuhoutunut ja kun asuntopula oli suuri, niin kaikki tämä rakentaminen se oli edistystä. Ja tornitalot olivat edistyksen merkki, ne olivat hienoja asioita. Ja siihen ei millään lailla kiinnitetty huomiota, että kaupunkimiljö olisi jotenkin pirstoutumassa. Jossakin muistaakseni oli valtuustokeskustelussakin tullut aikoinaan silloin sodan jälkeen niin idea siitä, että mitä jos tehtäisiin kaupunki eri paikkaan. Silloin vanha Oulu olisi jäänyt omaksi yksikökseen ja uusi olisi rakennettu muualle. Niin kuin oikeastaan kaikissa sivistyspaikoissa näin on tehtykin. Mutta se ei oikein kestänyt, että oliko sitä 1 vai 2 valtuustohenkilöä ollut sitä mieltä. Ja muut olikin sitä mieltä, että mehän modernisoimme tämän kaupungin. Oulua koskevat väestöennusteethan olivat ihan hurjia. Joskus vuoden 2000 paikkeillahan Oulussa näiden ennusteiden mukaan piti asua 200 000 asukasta. Ja nyt syntyi tämä ongelma, että minne ne pannaan asumaan. '60-luvulla oli valtakunnan sisällä aika voimakasta muuttoliikettä ja asuntojen tarve oli kova kaupunkipaikoissa. Ja silloin kun tapahtui tämä elementtirakentamisen läpimurto, niin se oli houkutteleva tapa rakentaa nopeasti ja paljon. Syntyi semmoinen yhteistyö, jossa kunnanvaltuustoissa ja kuntien päättävissä elimissä olevat ihmiset ja urakoitsijat löysivät toisensa. Se oli näiden piirien edun mukaista, että ruvettiin tekemään laajoja alueita betonikerrostaloista betonielementtisinä. Ja tällä tavalla koko betoniteollisuus pääsi vauhtiin. Kunnallispolitiikassa käytiin rajua peliä, että siellä voideltiin päättäjiä niin, että ilmeisesti niiden puolueet sai rahaa. En tiedä, miten kollegat ovat menetelleet, mutta itse en ole koskaan yhtään lautakuntaa kutsunut kokonaisuudessaan koolle, mutta toki olen joskus keskustellut yksittäisten päätöksentekijöiden kanssa.
myöskin saunassa. Oli meillä normaalia vieraanvaraisuutta harjoitettiin myöskin. Että kyllä meillä oli tapaamisia. Kokousten yhteydessä usein lounastettiin tai sitten oli joitakin tapaamisia myöskin tämmöisissä saunailtamerkeissä. Aika kuuluisahan oli tämä insinöörirakentajien niin sanottu Torikadun sauna. Torikatu 49. Asuinkerrostalon alimmassa kerroksessahan oli tällainen saunaosasto ja kyllähän sillä oli niin kuin tietynlainen maine siitä, että siellä harrastetaan suhdetoimintaa. Oulun kaupunki julisti vuonna 1962 suunnittelukilpailun uuden monumentaalikeskuksen rakentamiseksi. Kilpailun voitti arkkitehtitoimisto Marjatta ja Martti Jaatinen. Oulun poika Lyhteislyse on käynyt. Ja oikeastaan juuri sen takia niin jotenkin järkytti monia meistä oululaisista, että nyt oululainen niin tekee tuommoisen ehdotuksen. Torin rantaan Venmannin saarelle rakennettaisiin kirjasto, teatteri, konserttitalo ja 20-kerroksinen kaupungintalo. Torin laitaan nousisi valtion virastotalo ja rantakadulle 5 7-kerroksista toimistorakennusta. Suunnitelma edellytti, että Rantakadun ja Aleksanterinkodun väliset 4 puutalokorttelia purettaisiin. Olin siinä tilaisuudessa, kun Arne Ervi julkisti sen tuloksen. Ja vieläkin tuossa Lafkan ala-aulassa, niin sieluni silmillä näin, kun hän kaunopuheisesti ja lähes mahtipontisesti onnittelu Oulun kaupunkia, kuinka se on saanut näin erinomaisen ja loistavan kulttuurikeskussuunnitelman. Suuri ongelma oli se, että me osattu kirjoittaa monumentaalikeskusta oikein. Meillä oli joku hirveä lappu seinällä. Sitä ei kirjoiteta 2 teellä muistaakseni. Tai sitten se piti kirjoittaa 2. Mä vieläkään muista, kumpi se piti olla. Mutta kaikki kirjoitti se alun pitäen väärin ja sitten opetettiin kirjoittaa oikein. Se oli hieno suunnitelma. Se oli silloin hieno suunnitelma. Se oli sen ajan ihanteiden mukaan erikoisen hieno. Kaikki olivat vakuuttuneita siitä, että se on upea suunnitelma ja se pitää toteuttaa. No en minussa siinä käynyt, että en minä se. Ei se oikein ja ei, kyllä ne ihmettelee nuo varsinkin ulkopaikkaa, kun nehän luulekin, että se on jäteveen puisto. Se laitettiin vissiin sen jälkeen se teksti, kun sitten rupesi niitä kulkea niitä huhuja, että se kukaan ei tiennyt mikään se. Kullakin aikakaudella on näitä omia suuntia, tyylisuuntia, jos näin voi sanoa, ja ne edustavat sitä aikaa. Teatterikirjasto tuossa, että kyllä mä sanon, että huonompaakin siinä olisi voinut syntyä. Joo, sehän se on se Oulu. Teatteri meressä ja Syväsatama kuivalla maalla ja yliopisto suolla. Kamarineuvos Atte Kalajoki nosti Rantakadun tulevaisuuden esille vastaperustetun kotiseutuyhdistyksen Ouluseuran kokouksessa. Se elin sitten aikansa tämä keskustelu Ouluseuran sisällä, kunnes sitten 1971 Kaisu Mikkola, Kalevan kulttuuritoimittaja, sattui vastakkain kanssani kadulla ja ryhtyi sinne sitten kertomaan, että oikeastaan hän on huomannut mielenkiintoisen yhtäläisyyden Oulun Rantakadun ja Porin Rantakadun välillä. Kaisu oli siinä tietysti yhtenä primusmoottorina ja minä sitten eräänlaisena Ouluseuran mannekiinina henken ja veren hankkeessa mukana.
ei silloin kun valmistellaan asiaa, vaan silloin kun jotakin on valmistunut, niin sitten ruvettiin sitä vastustamaan kiihkeästi. Ja siinä minun ymmärtääkseni Oulun seura on semmoinen suuri lahonsuojeluyhdistys. Osa oli sitä mieltä, että mitä sitä nyt vouhottamaan jotenkin vanhojen talojen tähden, mutta toisaalta Oulussa oli monella muistissa Kopin talon hävittäminen. Se oli todella kaunis talo tuossa Kirkkokadulla ja minä luulen, että se oli yksi semmoinen tekijä, joka lisäsi kiinnostusta Rantakatua kohtaan. Omassa työssä kulttuuritoimittajana niin mä yritin hakea meille arkkitehtuurin kriitikkoja, koska niitä oli vaikea saada just niinä aikoina, kun oli tämä rakentamisen hullut vuodet. Koska silloin niitä olisi tarvittu, että olisi pystytty keskustelemaan siitä arkkitehtuurista, mitä on tulossa. Mutta arkkitehdit ei halunneet kirjoittaa toisistaan, ne oli kollegiaalisia kuin lääkärit keskenään. Esko Kokkonen törmäsi työssään Yleisradion toimittajana asemakaavalautakunnan esityslistaan, joka valmisteli rantakorttelien purkamista. Kokkonen hälytti museolautakunnan ylimääräiseen kokoukseen ja ehdotti, että asemakaavalautakunnalle esitettäisiin Rantakadun pohjoisosien suojelua. Kun apulaiskaupunginjohtaja Yrjö Niskanen kuuli tästä kirjeenvaihdosta ja siitä, millä tavalla tämä oli tullut tietoon, hän sen verran kiukustui minulle, että hän ilmoitti, että hän ei lähetä kyllä enää näitä asemakaavalautakunnan papereita radiolle. Rantakadun suojelu nousi puheenaiheeksi sekä Oulun kaduilla että valtakunnan tiedotusvälineissä. TV2 teki Atte Kalajoen kanssa uhanalaisista rakennuksista elokuvan, jonka Kalajoki kävi esittämässä kaupunginvaltuustolla. Tulemme tähän Rantakadulle, jonka säilyttämisestä on alettu uudelleen puhua. Niin, mutta minä en oikein ymmärrä tätä sinun säilyttämisvimmaasi. No ei mitään vimmaa, asiat asioina. Silloin oli kulttuuri- ja sosiaalitoimen apulaiskaupunginjohtajana vielä Elias Mikkonen. Taloudellisin argumentein kerta kaikkiaan lauloi minut suohon. Se tuntui aivan pähkähullulta hommalta. Hän antoi sen myöskin ymmärtää, että kaiken näköistä sitä siinä meillä oli sitten kulttuurijohtajan tuki. Jos olisi siihen pysähtynyt, ettei sinne olisi sitten jotakin SOK hirvittävän rumaa hotellia vedetty siihen paikalle, jossa minun lapsuudessani oli ihana kioski. Se oli sellainen kulmikas kioski, jossa kesäiltaisin mies soitti haikeasti sahaa ja me ostettiin semmoisia lakritsoita, jossa oli reikä keskellä ja ilmapallo päässä, että nyt saattoi puhaltaa. Minusta se olisi ollut, edelleenkin olisi ehkä sellainen ihanampi vaihtoehto just siihen kohtaan. No aina sanonut, että se vaakuna ärsyttää niin paljon, että pitäisi mennä oikeastaan sinne sisälle, ettei näkisi sitä. Joo. Kun syntyi sitten kansalaisliike, joka itse asiassa eli ehkä tuollaisen 10-15 vuotta hyvinkin aktiivisesti ja ikään kuin eri tahoilta nousi samantapaisia vaatimuksia, niin se osoitti sen, että ei kysymys ollut mistään haihattelusta, vaan siinä oli ihan todella siis järkevä lähtökohta luoda kaupungille omaa ajallista perspektiiviä. Se sai tämmöisen kansanliikkeen luonteen, joka oli se uusi aalto, joka sitten tuli tämmöisen totaalisen ajattelun sijalle. Sehän ei ollut pelkästään oululainen ilmiö, että tämähän oli jo muuallakin tapahtunut, mutta siellä oli vaan jo aiemmin niin kuin jossain Porvoossa ja Raumalla ja samoin Turussa niin jo todettu. Että täällä Pohjanperillä tämä herääminen tapahtui silloin. Käsilaukussa oli aina sellainen lista, tai kun joku tuli vastaan, niin panetko nimesi tähän, se oli sen Rantakadun puolesta. Ja sitten me käytiin viemässä nämä adressit
valtuusto. Meistä on valokuviakin olemassa, kun me seisomme tarmokkaana valtuuston kokouksessa ja valtuusto ottaa ystävällisesti sen vastaan ja lupaa tehdä kaikkensa. Oli ja se kun tuo linja-autoasema oli tuossa, niin sehän olikin vilkasta silloin tuo maalaisia kuluu. Siihen ne kaikki maalaiset tuli, kun ne tuolta silloin Honnikalta. Siihen ne meni, siinähän ne teki ostokset. Ja siinä minäkin silloin Venskänä koulutusta tultiin tänne kaupunkiin. Siinähän sitä käytiin ostamassa. Tämä oli ostettavaa. Se oli semmoinen niin kuin elävä teatteri sekin, että ikkunasta illalla katselin, niin kyllä siinä oli monenlaista näytelmää näkyy. Siinä oli helliä kohtauksia ja sitten vähän toisenlaisiakin. Kyllä kai se olisi varmasti sopinut vieläkin siinä olleen, jos ei olisi noita rakennettu, noita vaakunoita ja muita. Vai se piti saada tuonne rautatieaseman kanssa maahan. Kun mä ajattelin ennen lentokenttää vielä tuota. Kun Rantakadun suojelu tuli kaupunginvaltuuston käsittelyyn vuonna 1978, kaikki vähänkin merkittävät oululaiset kulttuuriyhdistykset ja opiskelijajärjestöt olivat luovuttaneet vetoomuksensa kaupungille. Suojeluhenki oli levinnyt myös Aleksantterinkadun puolelle. Enää ei puhuttu pelkästään Rantakadusta, vaan rantakortteleista. Keskustan puutaloalueet olivat hävinneet betonirakennusten tieltä ja rantakorttelit olivat viimeinen ehjä korttelikokonaisuus. Kaupunki kuitenkin päätti suojella vain Rantakadun pohjoisosan. Eteläosan suojelusta päätettäisiin myöhemmin talo kerrallaan. Aleksantterinkadun puolta kaupunki ei päättänyt suojella vaatimuksesta huolimatta. Tonteille saisi rakentaa 5-kerroksisia liiketaloja. Kaupunki asetti vuonna 1978 myös toimikunnan kartoittamaan Oulun kulttuurihistoriallisesti merkittäviä rakennuksia ja alueita. Käytännössä työ tarkoitti suojeltavien rakennusten valitsemista.
Uusi toimikunta sai kaupunkilaisten suussa nimen Baskeritoimikunta. Baskeritoimikunta sai arkkitehtitoimisto Huusko et Tepolta esityksen suojeltavista rakennuksista. Konsultit kannattivat kaikkien rantakorttelien suojelua, myös Aleksanterinkadun puolelta. Me nähtiin se viisaimmaksi esittää suojeltavana. Se olisi silloin tarkoittanut, että ne rakennukset, jotka nimenomaan kadunvarsilla olisivat olleet ne, joista pidettäisiin vähintäänkin kiinni. Baskeritoimikunta ei kuitenkaan noudattanut konsulttien ehdotusta, vaan jätti kaupungin päätöksen mukaisesti Rantakadun eteläpään ja Aleksanterinkadun pois listalta. Siellä oli joitakin rakennuksia jo silloin päässyt huonoon kuntoon. Toiseksi siinä oli varsin massiivinen ja on massiivinen liikenne, joka vaikuttaa. Ja kolmanneksi siinä toisella puolella katua se on sillä kohtaa se tyyli on jo vaihtunut sillä tavalla. Ja ehkä neljänneksi vielä se, että kyllä siihen liittyisi ajattelu, että tätä saataisiin ehkä joutuisammin tätä kokonaisuutta säilymään, kun annettaisiin hiukan liikkumavaraa siellä Aleksanteringadun puolella. Nehän olivat päällisin puolin aika huonossa kunnossa, ainakin osa näistä rakennuksista, mutta korjauskelpoisia mielestäni kyllä kaikki. Se liikenne varmaan ei ole ollut siinä se syy. Liikenteellähän voidaan tehdä vaikka mitään, niin kuin nyt Oulu eräänä merkittävimmistä pyöräilykaupungeista on osoittanut. Kaupunki hyväksyi Baskeritoimikunnan selvityksen rantakortteleiden osalta uuden asemakaavan pohjaksi ja laittoi asemakaavamuutoksen vireille. Rakennusliikkeet ryhtyivät hankkimaan rantakortteleiden tontteja ja kiinteistöjä jo 70-luvulla. Kauppa kävi kuumimmillaan 80-luvulla. Silloin mentiin lujaa joka paikassa ja ne, jotka ehti saada parhaat tontit niin tekivät myös parasta tulosta ja yleensä tavara meni kaupaksi, se vietiin käsistä. Ja niin paljon ei juuri ehditty rakentamaan, kun kauppa kävi. Rakennusliikkeet osti, ainakin insinöörityö osti nämä tontit Teräksen talon ja Ollasvirran talon periaatteessa varsin halvalla. Eli mahdollisuus siihen, että kuluu aikaa ja rakennusoikeudet muuttuu, niin ne sisältyi tähän hintaan. Insinöörityö osti Oulasvirran talon Aleksanterinkatu 8 vuonna 1982. Rakennusliike hääti vuokralaiset ja haki talolle purkulupaa. Purkulupaa ei kuitenkaan myönnetty, koska asemakaavamuutos oli kesken ja oli olemassa mahdollisuus, että talo säilytettäisiin. Työtoveri insinöörirakentajissa totesi insinöörityön toimitusjohtajalle kerran pilke silmäkulmassa, että perhana se pyromaani meni väärälle tontille. Toimiko tuhopolttaja insinöörityön tilauksesta? En ole koskaan tavannutkaan koko ihmistä. Tämmöinen kysymys on esitetty ja varmasti monilla on ollut ihan selkeä epäluulokin tämmöiseen, mutta ei ole pienintäkään yhteyttä palamisella ja insinöörityöllä keskenään. Että kyllä se pelkkä sattuma oli. Onko tuossa takana nyt sineetti koko tälle Aleksanterinkadun rantakadun kohtalolle? Aikamoinen shokkihan se tietysti on, jos rantakadun korttelit lähtevät uusiutumaan tällä tavalla, mutta näkisin tämän kuitenkin yksittäistapauksena. Se, että se palo, niin ei ollut meillä hirvittävä vahinko, mutta että ei tämmöinen tyyli, että tätä kautta päästään semmoiseen lopputulokseen, joka on meidänkin tavoitteisen mukaan, eli uudisrakentamisen mukaan, niin ei se taas se sovi, että ei noin voi suostua hyväksymään tuommoista lähtökohtaa. Mutta ei itkettänyt hirveästi, myönnän.
Insinöörityö sai luvan purkaa palaneen talon rauniot. Yhtiön toimitusjohtaja Eino Jokinen antoi purkukäskyn myös viereiselle palossa säilyneelle talolle. Ajattelin, että rohkea mies. Ei niinkään, että välttämättä hirvittävästi kunnioitin tätä menettelyä, mutta pohdiskelin pitkään, että onko tosiaan business niin tärkeää, että kannattaa ryhtyä moiseen. Hänet tuomittiin siitä sitten? Sitä en muista. Näinkö tapahtui? Kyllä. Mitä siitä tuli? 3900 markkaa sakkoa. Aha. Joo. Kyllä. Kaikki on suhteellista. Se oli ilmeisesti kannattava liike. Todennäköisesti rahalle tuli vastinetta. Emme siinä laittomuuteen pyrkinyt missään muotoa, mutta niin siinä kuten kävi. Ajetaan sitä vahingossa ylinopeuttakin ja niin tässä nyt vähän kävi. Kaupungin rakennusvalvonta ei pitänyt huolta siitä, että talot olisivat pysyneet kunnossa. Niiden annettiin rappeutua. No eihän me niistä oikeastaan millään lailla pidetty huolta että ne oli siinä entisessä kunnossaan siinä. Pidettiin päivän selvänä, että kun kaava valmistuu, niin ne talot saa purkaa. Ehkäpä se oli niin, että rakennusvalvontavirastolla ei ollut riittävästi aikaa huomata, että ikkunat olivat rikki ja taloissa asui kaikenlaisia ihmisiä ja ne olivat vähän arveluttavassa käytössä. Siihen saakka historia oli opettanut, että näin on tehty ennenkin ja näin varmaan tullaan tekemään jatkossakin. Uskottiin historian toistava itseään. Rantakorttelien uusi asemakaava valmistui vuonna 1986. Kaava noudatti Vaskeri-toimikunnan esitystä. Rantakadun pohjoisosa sai merkinnän SR1, joka asetti talot suojeluun ja kielsi niiden purkamisen. Osa rakennusliikkeiden omistamista taloista ei saanut suojelumerkintää lainkaan. Osa sai ristiriitaisen SR4-merkinnän, joka toivoi suojelua, mutta mahdollisti rakennusten purkamisen ja korvaamisen ympäristöön sopivilla uudisrakennuksilla. Kyllähän sehän on suojelumääräys. Niin, mutta se ei käytännössä takaa suojelua kuitenkaan. No sen olisi pitänyt taata. Niille, jotka keinolla hyvänsä, millä hyvällä keinolla hyvänsä olisi voitu säilyttää, niin tuon määräyksen mukaan niitä olisi tullut säilyä. Eikö siinä vaiheessa oli aika selvä, että ei rakennusliikkeet niitä aio säilyttää, koska ne oli ollut siinä jo 10 vuotta hoitamattomana? Kyllä, no nyt tässä jouduttiin tekemään siis kompromisseja, jotta tämä kaavamuutos saatiin eteenpäin. Kaupunki siinä muualta lupasi rakennusoikeutta ja siirrettiin ratkaisuja tietysti yksittäisten rakennusosien tai rakennusten kohdalta tulevaisuuteen.
Rantakorttelin rakennusoikeus pienentyi uuden asemakaavan myötä. Kaupunki hyvitti rakennusliikkeille niiden menettämää rakennusoikeutta. Mihin tämä hyvitys perustuu? Tämä oli siis vain täysin vapaaehtoinen. Ei perustunut lakiin eikä asetukseen, vaan nähtiin näin, että kun tässä oli kaavan mukaista rakennusoikeutta ostettu ja kun kaupunki muutenkin antaa tontteja rakentamiseen, luovuttaa niitä, niin eikö silloin voida luovuttaa niille rakentajille, jotka täällä kunnostaa rakennuksia, niin se puuttuva rakennusoikeus jossain muualla. Mutta hehän eivät kunnostaneet näitä rakennuksia. Eivät he kunnostaneet niitä. Kyllä siellä joku rakennus on kuitenkin. Mutta ne ei rakennusliikkeet niitä kunnosta. Eli rikkoko rakennusliikkeet tätä sopimusta sitten? En minä sitä osaa vastata. Tässähän se oli se raittiuskahvila tässä. Nyt siinä on tämmöinen. Se oli vähän niin kuin nimensä, että se toinen porukka kulki sitten matalassa ja se toinen porukka sitten se raittiuspaarissa. Uusi asemakaava salli Rantakatu 5 purkamisen ja korvaamisen ympäristön sopivalla uudisrakennuksella. Jos tarkoitat, että miksi ei pistetty koko aluetta heti matalaksi, niin meidän nähdäksemme Oulun markkinat ei olisi vetänyt niin paljon asuntoja kuin siihen koko alueelle olisi tullut. Ja me aloitimme siitä Rantakatu 5, joka on siellä toria vastapäätä. Ja oli tarkoitus vaiheittain edetä. Piirustuspaperilla ne näytti suhteellisen mukavalta ja näytti passaavan siihen. Ja kun siinä oli tehtäisiin osittain semmoista rappausta, joka olisi niin kuin vähän sen Teräksen talon tapaista ja tämmöistä. Siinä on elementtitekniikkaa hyväksi käyttöön pyritty vähän pipertämään niin kuin ympäristöön sopivaksi, mutta minusta se on niin kuin, kyllä voi sanoa epäonnistunut. Oletko sä itse tyytyväinen siihen jälkeen? Tämä on nyt justiin semmoinen suuren luokan kysymys. Siis mehän olimme ajamassa siihen kaikkiin niihin suunnitelmiin, mitä me tehtiin, tämmöistä modernia, nykyaikaista ratkaisua. Mutta me saimme luvan tämmöiselle. Ja me tehdään semmoisia kuvia, joille saa rakennusluvan. Eli ne rakennukset on siis kaavanvastaisia? No siltä osin. Ne eivät noudata kaavamääräystä. Nyt tuommoiset betonielementtiblokit tuossa, niin nehän on kaukana siitä, mitä tämä määräys ympäristöön sopiva tarkoittaa. Mutta tässä on juuri se, että rakennusliikkeellä on aika monen valta tässä kuitenkin. Ympäristöministeriö vahvisti rantakorttelien asemakaavan vuonna 1989. Ouluseura hätääntyi SR4-merkinnällä varustettujen talojen puolesta ja teki lääninhallitukselle ehdotuksen suojella talot rakennussuojelulain nojalla. Ne, joiden mielestä heidän ajatukset eivät toteutuneet, jatkoivat sitä riitelyä tai vastustamista tai omilla keinoilla senkin jälkeen, kun kaava oli vahvistunut. Lääninhallitus päätti suojella insinöörirakentajien omistamat talot Aleksanterin kadulta ja Rantakadulta. Sekä insinöörirakentajat että Oulun kaupunki valittivat suojelupäätöksestä. Voisi sanoa, että kun uunituore demokraattisesti valmisteltu kaava oli lähes vastikään valmistunut, niin sen jälkeen maaherra allekirjoituksellaan mitätöi kansan valitsemien kaupungin valtuuston hyväksymän ja jopa vielä ympäristöministeriön vahvistaman kaavan, että ei käykään näin, vaan asiaa täytyy taas alkaa tutkia. Se oli lähes sotatila.
Tässä ei ollut mikään suojelutapa. Puretaan. Olihan se hyvin merkillistä, että juuri se kortteli oli se, joka systemaattisesti, niin se paloi, purettiin, paloi. Kyllä sitä ihmeteltiin ja oltiin vähän niin kuin järkyttyneitä ja sitten varsinkin oltiin järkyttyneitä, kun tuli tämmöisiä vihjailuja, että oltaisiin niin kuin ihan myötävaikutettu siihen, mutta sehän ei tietenkään pidä paikkansa. Tuomittava menettely sekä rakennusten jättäminen heitteille, että siellä kaikennäköiset tihut on mahdollisia ja sitten juuri tämmöiset jopa sitten tuhopoltotkin katsomatta sitten, oliko se jotkut puliukot lämmitteli talvella vai oliko se niin tilattu työ. Mutta vastuu on kuitenkin heidän katsomatta, miten tuo rappeutuminen ja tuhoaminen on tapahtunut. Joo, nehän oli aivan siinä uskossa ja nehän oli aivan sillä saksalaisilla Liisäkin siellä, kun oli sitten menneet, niin oli ihmetelleen, että miten on mahdollista, että vielä keskellä kaupunkia on sova-aikuisia niin rauniota jäljellä, että ei ole rakennettu. Kyllä ne kuvasi niitä. Voi hirviä, kun ne otti tavallisella kameralla ja kaatofilmin ja videokameralla. Ei kai ne kukaan vissiin oikonut, että tehdään te poltittakin, että olette syyllisiä. Valtioneuvosto kumosi vuonna 1993 lääninhallituksen suojelupäätöksen Aleksanterinkadun osalta. Päätöksen perusteluina oli rakennusten huono kunto. Aleksanterinkadun rauniot purettiin. Myös tuhopolttajilta säästynyt Matliinin salonki purettiin. Silloin päätetään joku systeemi suojella, että tämä talo suojellaan, niin samalla kertaa pitää päättää, että se maksetaan ja missä se maksetaan ja kuinka se rahoitetaan. Nyt vain suojeltiin ja eikä ollenkaan ole tehty päätöksiä siitä, että kuinka suojellaan. Ja siitä se johtuu nimenomaisesti. Eihän kellään yksityisellä yhtiöllä voi olla mielenkiintoa, että se rupeaa kunnostamaan näitä, kun se ei rakennusoikeutta saa riittävästi ja niin edelleen ja niin edelleen. Kaupungin, sanoisiko meidän päättäjien vika, se on, hän on kyllä päätöstä tekemässä, mutta että yleisesti ottaa kaupungin valtuuston. Toisaalta taas sitä suojelupäätöksiä tekee semmoinen taho, niin joku museovirasto sun muuta, joka on jo penninhyrrää rahaa. Että semmoista ei pitäisi mitään periaatteessa kuunnellakaan, että jos jokin maksaa sitä hommaa, niin älkää mitään päättäkö. Että se aika hankalasti pitää olla sillä tavalla, että se vastuu ja valta sillä, kellä on rahat. Asunto
A-talo Kauppa-Albertti on tämä tässä, mikä on tuota kauppahallia vastapäätä. A-talo on niin kuin tuon kauppahallin vieressä ja sitten tulee tuo B-talo ja C-talo. Ja sitten on tässä oikeastaan, jos käännytään niin kuin tuonne toiselle puolelle, niin tuolta näkyy sitten tuo Asunto Oy köysiportti, johon tulee kansyhtiö. Ja no, rakennusmateriaali on semmoista kivipestyä betonielementtiä. Huoneiston tai oikeastaan talon korkeus on 2-3-kerroksista taloa, että siinä ei mitään isompia taloja tähän ei tule. Ja jos ajatellaan korkea kerrostalo ja sitten jos tämmöinen matala puutalo, niin ei se niin kivan näköinen sitten ole. Että vähän tietenkin kunnioitetaan vanhaakin tässä rakentamisessa. Rantakadun eteläpäästä suojeltiin lopulta myös Rantakatu 7, Hökkärtin talo ja Rantakatu 6, Jurveliuksen talo. Tässähän oli semmoisia pieniä sekatavaraliikkeitä. Kun me käytiin äitin kanssa kaupungissa, niin tästä käytiin aina ostoksilla, niin käytiin makkaraa ostamassa. Ja tässä oli 2 tässä ja sitten tuosta mentiin sisään niin pikkuinen putinkiva. Siellä sitä vain ostoksilla käytiin. Sehän oli se kuuluisa se matala siinä, kaljapuolinen. Se oli kyllä elämää. Ei minä se kyllä käynyt, mutta pitää ulkoa pääsitä. Talon omisti neiti Elsa Juustinen, jonka kuoltua talo siirtyi valtiolle. Väitetään niin, että rakennusliikkeet pommittivat häntä niin, että hän vaihtoi puhelinnumeronsakin salaiseksi. Rantakorttelien suojelua vastustaneet perustelivat kantaansa talojen huonolla kunnolla jo 70-luvulla. Vuonna 1997 Rantakatu 6 ryhdyttiin kunnostamaan opiskelija-asunnoiksi ja Rantakatu 7 yksityiseen käyttöön. Puutalot on yleensä ja Oulun keskustassa erityisesti paremmassa kunnossa rungoltaan ja kantavilta rakenteiltaan kuin mitä voidaan päältä katsoen kuvitella. Täällä on kuule perjantaina semmoinen trafiikki yöllä perkele, että Jukka tiedä saatana, kun ne tuosta portista kuule pamahtaa semmoinen lauma tänne sisään. Ne tulee kuselle ja rikkoo Joo, autoja. ilmeisesti tuohon palautetaan puuportti tuohonkin. Mua ei kiinnosta se portti, mutta kato tulevaisuutta, että tähän tulee niin aita. Koska se kuitenkin tähän tulee nuorta porukkaa asumaan, niin mä tiedän sen, mitä se aiheuttaa. Onhan siinä vilkasta eloa, mutta näähän on näiden ihmisten koti. Ei nääkään sitten tykkää, että tuohon porttikonkiin tulee kuseskelijoita tuolta kapakkakierrokselta. Me laitetaan puuportti tohon, aita tähän, joka katkaisee tämän liikenteen ja sinä pidät ton porttis kiinni, niin johan on Lylyllä turvallista olla. En mä puhu itsestäni, mä oon kaikista. Niin kaikista teistä. Minä tarkoitin teidän. Elementtitekniikassakin on ihan suoranaisia virheitäkin on tullut ja kyllä tuommoinen paikalla rakentaminen ja tiilen käyttö niin on osoittautunut varmemmaksi ja turvallisemmaksikin ratkaisuksi. Hitsauksessa käytettiin niin sanottua mustaa terästä eli ruostuvaa terästä ja nythän suurin huolenaihe oikeastaan näissä sen aikaisissa betonitaloissa on se, että milloin nämä hitsaukset alkaa ruostumaan ja tietenkin tämmöinen kaikkein hurjin ajatus on se, että alkaako elementit tippuilemaan tuota seinältä alas. Toi on vaara. Mun mielestä se on yleensäkin vaara, että jos niin mennään johonkin rakentamistapaan, niin ennen kuin sitä on testattu vähän pitempään, niin tulee semmoinen buumi, joka
käy läpi koko valtakunnan, tehdään joka paikkaan samanlaisia rakennuksia ennen kuin on kokeiltu, että onko ne kunnollisia. Tekniikka, millä elementtejä silloin rakennettiin, niin on tänä päivänä tuomittua. Kyllä sillä varmasti niin korjausrakentamisen tarvetta tulee kovasti. Etenkin näissä lähiörakentamisissa, missä niin hyvin nopeasti elementtitekniikalla taloja tehtiin. Kyllä meillä on ollut vähän sellainen perusajatuskin, että talolla on olemassa tekninen ikänsä. Se kuoletetaan niissä vuosikymmenissä, 30, 40, 50 vuotta, niin sitten talo on tietyllä tavalla uudistettava kaikissa tapauksissa. Mä olin alusta alkaen sitä mieltä, että arkkitehtuurin kritiikki on tärkeää. Ja mä aina sanon, että se on siitä syystä muun muassa tärkeää, jos verrataan kaikkeen muuhun, että jos kirjoitetaan kritiikki kirjasta, niin voi jollekin sanoa, että älä tuhlaa elämästä siis niin monta tuntia sen kirjan lukemiseen. Mutta sitten niin kuin joku ihminen, joka tekee niin kuin elämänsä suurimman hankinnan, se pistää niin kuin kymmeniä vuosia tai ainakin vuosia elämässä likoon, että se saa maksettua joku huusollin. Niin me ei voida edes varoittaa sitä, kun meillä on arkkitehtuurin kriitikkoa, että älä mene sinne, se on huono kaupunginosa, huonosti suunniteltu. Kritiikistä mulla on ollut aina vähän sellainen käsitys, että nehän on makukysymyksiä ja niille, jotka voimakkaammin kritiikkiä esittää, niin mä olen pyrkinyt sanomaan, että kun noin hyvä oot, niin miksi et tee itse sitten parempaa kuin ne, jotka on tähän asiaan koulutettu. Eihän tässä kannata hötkyillä. Tässä pitää kuulostella ja katsella, että mille tässä rupeaa. No ne antoi jäädä tähän asumaan niin entiseen työsuojeasuntoon. Sen vuoksi, että tässäkin joku asuisi tässä korttelilla, että se menisi aivan autioksi. Nämä on viisastellut, että no minä samalla lailla tässä nämä vartiointihommat tein kuin silloin, kun olin töissäkin. Minähän on kontrollissa siinä noin leikkisästi, niin poikiakin niitä työmiehiä kiusaamaan. Tämä tuli katsoa, kun sitä pääsee asumaan. Niin kuin kellarikerrosta tekivät. Niin. Joo, kyllä nämä kohta pääset, että kohta ruvetaan kerroksia tekemään. Joo, en minä kyllä nuihin lähtisi varsinkaan tuolle Aleksin puolelle, se on niin melunen paikka, että en minä kyllä lähtisi asumaan. Onkaan ne joku tietysti ostanut, kun ne rakentaa. Joo. Niin, tietysti jos halutaan, että pannaan kaikki matalaksi ja aloitetaan historia nyt, niin silloin voidaan sanoa, että Oulun seura on ollut luonnollisen kehityksen jarruna, mutta alkaako historia nyt vai onko meillä historia ennen tätä päivää ja ymmärrämmekö me sen vanhan historiapuolta, mitä me voisimme ehkä tehdä tulevaisuudessa ja osaammeko me ottaa oppia vanhasta historiasta.